Tervehdys, kiva, että olet jälleen tällä kanavalla, jossa kerrotaan liikunnasta hyvinkin laaja-alaisesti. Tällä kertaa puhunkin sitten Majorkasta, liikunnasta Majorkalla ja siitä, kuinka löysin Majorkan saaren. Ensimmäinen Majorkan matkani suuntautui noin reilu parikymmentä vuotta sitten Palmanovaan, ja sillä ensimmäisellä Majorkan matkalla niin oikeastaan ei pyöräily kuulunut ollenkaan mun ohjelmaan. Se matka oli elokuun loppupuolella, ja elokuussahan Majorkalla on aikamoiset helteet, jolloin oikeastaan siihen matkaan liittyy sillä lailla, että aamulla oli juoksulenkkejä ja sitten muuten oli tämmöistä turistinähtävyyksiä siellä. No, toinen kokemus sitten oikeastaan Majorkasta mulle tulikin sitten, kun oltiin leirillä Alcudiassa. Alcudian ensimmäinen leiri oli mulla viikon mittainen. Olin ajatellut, että katso, minkälaista tämä pyöräily on täällä Majorkalla. Ja mieleen on jäänyt nimenomaan se aamujumpat ja aamulenkit, unohtamatta tietystikään näitä pyöräilyjä siellä. Ja toinen leiri tai toinen matka, tämmöinen pyöräilyn matka tulikin sitten Majorkalle jo samana syksynä. Olin varannut sitten leirin Pastilasta, kahden viikon leirin, ja tavallaan tämä Pastilan seutuhan on siellä Palman lähellä, ja siinä mielessä Välimeri oli jo silloin syksyllä sitten taas lämmintä, ja pyöräily onnistui hyvin siellä, ja vaihtelu toisaalta sieltä Alcudiasta sitten tänne Palman lähelle toi uusia näköaloja ja uusia reittimahdollisuuksia myöskin tähän pyöräilyyn. Eräs leiri tulee mieleen, oltiin siellä Alcudian puolella ja leireilemässä, ja kuinka ollakaan sitten porukka sai päähänsä, että lähdetään myöskin kiipeämään Sakalopran nousua. Ja tästä Sakaloprahan on kuuluisa nousu, 10 kilometrin nousu, ja ennen sitä nousua tietysti täytyy laskeutua sinne alas. Ja kun sitä sitten lasehti alaspäin sitä mäkeä, niin ajattelin, että ei hitsi, että tämäkin pitää joskus vielä nousta ylös. Mutta kokemuksena on sellainen, että jos joku yleensä haluaa pyöräilyä harrastaa Majorkalla, niin kyllä kerran eläessään kannattaa ainakin kokeilla tämä. Tällaisia ajatuksia Majorkalla pyöräilystä tänään tuli. Ensi viikolla varmaan sitten uudet videot, uudet aiheet, uudet kuvat. Ei muuta kuin pysyppä kanavalla.